kyllä hyvästä rasvasta vain kannattaa maksaa. Nyt rasva on taas vaihteeksi jälleellä koko koneen. Kun tuossa nyt vähän toista päivää harvennellut mettää ja kotona niin rasvattiin vielä erimerkkisellä rasvalla osittain kone aivan vain pakkaasten takia, kun tuo vetää sen verran jäykäksi näin pakkaasella noissa pitkis putkis, mitä täällä kaivurin alkupäässä on. Muun muassa nämä kaikki nipat tästä näin. Kolme menee ylähän ja kaksi tuonne alhaan. Ja taisin laittaa samaten nämä kaksi täältä altakin. Niin kilpailijan rasvalla ja tosiaan pari päivää harvensin, niin heti rupes kitisemään. Ei se toinen rasva pysy niin hyvin, mitä tämä pysyy. Että sitten taas tänne päähän on laitettu älleitä joka nippahan, niin kyllä se sitkos vain on pitävä ja ei ala niin kitisemään kovin äkkiä ja muutenkin poistaa vähän noita pieniä välyksiäkin. Iso peukku kyllä tuolle rasvalle. On ilo taas päästää, kun laittaa menemähän, niin tietää, että ei tapit kulu. Eikä se nyt niinku sotkekaan, että pysyy kyllä oikeassa paikkaa. Ei mulla muuta. Morjens.